No niin, tänään seurataankin sitten, että mitenkä se sähköauto oikeastaan otetaan käyttöön. Ja tässä hyvinvointipalvelut on lähdössä liikenteeseen ja Outi sitten näyttää, että miten tämä tapahtuu. Ja tämä autohan nyt tosiaan on täällä kaupungintalon parkiksen peränurkassa ja sitten lähestytään sitä autoa ja Outihan on nyt sitten jo tätä ennen niin tosiaan tehnyt sen varauksen sieltä kännykästä tai puhelimesta ja nyt sitten siitä puhelimesta etsitään tosiaan se varaus. Ja tässä ei nyt ihan näy niin kuin tähän asti, mutta että sieltä Outi löytää nyt sitten varauksen ja aloittelee sitä. Ja mitäs sä nyt sitten teet? Nyt sä avaat. Tää on nyt tosiaan tää sovellus täällä auki. Joo. Ja painan tuosta jatka. Joo. Ja nyt tää sovellus pyytää mua sitten tarkistamaan tämän auton kunnon ennen kuin mä lähden tonne tien päälle. Joo. Eli sitä voi tässä niin kuin vähän silmäillä tosiaan, että päällisin puoli, että näyttääkö, että onko mitään isompaa ja nyt ei näyttäisi olevan, mutta että sitten jos huomaa jotain isompaa lommoa tai skraadua, niin sitten siihen voi tosiaan laittaa siihen niitä sovellukseen ja jos ei mitään semmoista ole, niin sitten vaan kuitataan ja päästään eteenpäin. Ja seuraavaksi tosiaan avataan sitten ovet. Ja siinä kestää joku aika. Kannattaa olla ihan kärsivällinen. Siinä menee hetki, kun se pyörittelee. Eli kannattaa hämmästyä. Nyt ovet on avattu ja sitten painettiin jatka. Noniin, hyvä. Ja sitten seuraavaksi me vissiin nykästäänkin toi latausjohto irti. Noin. Ja sitten tehdään sama homma, nykästään se johto irti siitä tolpasta. Ja ihan niin kuin reilulla otteella saa nykästä. Ja tää oli tässä ja sitten johto vaan takakonttiin. Ja sitten ollaan kohta lähempänä matkaan lähtöä. Ja sitten varmaan pannaan luukku kiinni. Jes. Noniin. Sitten vaan enää on jäljellä se, että mennään autoon sisään ja laitetaan sitten hommat kohdalleen ja vähän penkin säätöä ja muuta. Ja ehkä se tärkein asia, mitä sitten kannattaa muistaa, mitä käyttöohjeessakin oli, että se vaihdekeppi löytyy tosiaan sitten niin kuin sieltä ja sitä vaan niin kuin napsutetaan ja pyöritetään oikeaan asentoon, niin sitten päästään liikenteeseen. Nyt voitaisiin Outi tässä vaiheessa vielä katsoa, kun siellä keskikonsolissa oli se lätkä. Et sitten jo tässä vaiheessa muistetaan, että kun tullaan takaisin ja laitetaan auto lataukseen, eli piuha molempiin päihin kiinni, niin sitten muistetaan vielä punaista lätkää näyttää siihen lataustolppaan, niin sitten auto lähtee lataamaan, että se oli sitten palautettaessa. Mutta näin yksinkertaista oli tämä auton saaminen käyttöön ja näin. Hyviä ajoja kaikille. No niin, ja sitten tällä kertaa katsotaan nyt sitten, että mitenkäs se auto palautetaankaan ja mitä siinä oli muistettavaa, että Outi oli nyt saanut ajot valmiiksi, niin
Tää on hyvin yksinkertaista, että sitten otetaan latauspiuha sieltä takakontista. Jees. Ja sitten laitetaan luukku kiinni. Sitten laitetaan piuha kiinni autoon. Noin, saa ihan reiluja otteita. Sitten siihen syttyy vihreä valo, se on ihan ok. Ja sitten muistetaan laittaa se toinen pää laitetaan siihen pistokkeeseen ja se sanoo, että kaapeli kytketty. Ja tässä vaiheessa on nyt tosi tärkeää, että muistetaan sieltä auton keskikonsolista ottaa ne avaimet. Ja siinä avaimessa on nyt sitten toi punainen lätkä. Eli näytetään sitä lätkää vielä siihen lukijalle. Ja silloin sitten lähtee lataus käyntiin. Tämä on tosi tärkeä homma. Ja sitten vaan enää puhelimesta ovet kiinni ja päätetään varaus. Niin tämä vaihe oli tässä. Kiitos Outille. Kiitos.